Olemme täällä Bernissä katsomassa tätä Aarejokea, jota ihmiset ui kovassa virrassa. Tämä joki kiertää tämän kaupungin vanhan keskustaan ja täällä on paikallisten ja turistien hupina on uida tätä alas pari kilometriä. Tai ihan siinä tarvitse paljon uida, kun sen kun vaan kelluu joen mukana. Täällä näkyy tämä yksi nainen juuri tulee rantaan. Ja nuo tuolla jatkaa matkaa. Lisa, spielt schnell geschwommen. Jetzt sind wir spät, gell? Lisa, du darfst nicht noch angeben. Hänkin päätti tulla rantaan. Ei päässytkään ihan vielä. Tuosta varmaan ei saa hypätä bungee tai bungee-hyppyä.